Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuo ajatus tietysti, jota Zelenski on nyt tarjoillut, että olisi voiton suunnitelma Ukrainalla, niin sehän kuulostaa sinänsä hienolta. Mutta Ukrainan monet virkamiehet, sotilaat, johto, joka on lähellä Zelenskiä, on jo pitkään puhunut, että Zelenskillä ei ole tämmöistä realistista käsitystä siitä, mikä on mahdollista ja mikä ei. Tälläkin hetkellä Venäjä kuitenkin etenee. Se on suhteellisen nopeastikin edennyt. Ja mikään ei viittaa siihen, että Kurski, Ukraina on hienosti pystynyt sitä pitämään jonkin aikaa. Ja näin, mutta siis mitään suurta muutosta siinä kuvassa ei ole tapahtunut. Siinä kuvassa, jossa tämä rintamalinjat eivät mitenkään käy eduksi Ukrainalle, vaan Itä-Ukrainasta tosiaan Venäjä vähän siirtyy koko ajan enemmän länteen. Ja se on tietysti merkittävä ponnistus Ukrainalla, että ovat pystyneet sen Kurskin alueen pitämään. Mutta sekin on kysymys sitten, että kuinka kauan. Koska Ukrainalla on miehet loppumassa, materiaalikalusto, he ovat saaneet Yhdysvalloilta tuota kalustoa lisää, mutta ei sekään vielä ratkaisevasti riitä. Ukrainahan on kehittänyt itse näitä tämmöisiä kevyt lentokoneista, tämmöisiä isoja droneja, jotka sitten ovat varsin menestyksekkäästi iskeneet venäläiskohteisiin. Mutta se, että Venäjällä on kyllä niin paljon kapasiteettia, ettei se ihan yksinkertaisesti ole ratkaistavissa silläkään, että niitä ohjuksia saa jonkun verran lisää ja että saa vapaa kädet minne iskeä. Se on totta, että sillä tavalla Ukraina pystyy merkittävästi vaikeuttamaan Venäjän sotatoimia, aiheuttamaan ei nyt ammuspulaa, mutta kuitenkin puutteita, että eivät tavallaan pystyvät ehkä tasoittamaan sitä voimasuhdetta, joka on selkeästi nyt Venäjän eduksi esimerkiksi tykistöammuksissa ja muussa. Mutta nyt sellainen asia siellä yhä enemmän on tullut esille, Ukrainassakin on vihjailtu, että siis Zelenski yrittää nyt lähestulkoon epätoivoisesti puuttua Yhdysvaltojen vaaleihin. Eli toisin sanoen Zelenski arvelee sen, että Biden, Harrisin hallinto, niin ne jollakin tapaa jatkaa Ukrainan tukemista ilman, että tämän sodan päättämisestä päästään tai ruvetaan neuvottelemaan. Koska tilannehan on se Zelenskin kannalta, että jos sinne tulee rauhansuunnitelma tai rauha, niin oikeastaan voi käydä niin, että hänen asemansa sitten, että siellä rupeaa vaihtumaan johto. Koska koko ajan on perusteltu, että presidentin vaaleja ei voi pitää sen takia, että sotatila on käynnissä. Oli nyt sitten niin tai näin, niin tämä ei ole varmastikaan mitenkään viisasta politiikkaa. Ja ihan sieltä epädemokraattisessa puolueenkin virkamiehet sanovat ihan suoraan, että tämä voiton suunnitelma ei ole mikään voiton suunnitelma. Ei siinä ole oikeastaan mitään muuta suunnitelmaa kuin että Yhdysvallat antaa näiden pitkän kantaman aseiden käyttöoikeuden Ukrainalle rajattomasti sinne Venäjän alueelle. Se on se tavoite ja että Ukraina saa Yhdysvalloista lisää aseita. Mutta nyt siis se tilanne on sillä lailla, että myöskin Bidenin, Harrisin hallinnossa yhä useampi virkamies, jotka ovat kuitenkin keskeisessä asemassa, eivät oikein enää luota Zelenskin voiton suunnitelmaan eikä koko Zelenskin tällaiseen politiikkaan. Se on tullut nyt monista lähteistä esille ja se on ollut jopa meidän valtamediassa ja se ei ole siellä, jos ei tämän epädemokraattisen puolueen valtamedia sitä alkaa niin kuin syöttää, koska siis Yhdysvalloissa alkaa olla sotaväsymys koskien sen Ukrainan tukemista ja nämä epädemokraattinen puoluekin haluaa päästä tästä jollain lailla eroon. Päinvastoin, kun annetaan ymmärtää, niin
heidän keskenään on eniten niitä Vietnamin sodan vastustuksen veteraania ja muuta tällaista porukkaa, joka ei niin kuin tätä Ukrainan sodan tukemistakaan oikeastaan kannata. Eli nyt tässä on hyvin ilkeä vaihe siinä merkityksessä, että Zelenski tavallaan yrittää sotkeutua Yhdysvaltain presidentin vaaleihin, joka taas hänen ideansa on se, että siellä on paljon ukrainalaisia ja saada heidät äänestämään tätä epädemokraattista puoluetta. Mutta toisaalta tällainen sekaantuminen voi vaan lisätä taas tiettylaisten ihmisten kannatusta Trumpia kohtaan, koska Trumpin ideahan on saada rauha-aikaa. Että se verenvuodatus loppuisi siellä ja saada siis ihan järkevä rauha-aikaa. Mutta Zelenski ei nyt tunnu oikein olevan sillä linjalla, koska sehän on totta, että jos Zelenski joudutaan uusiin tai siellä tulee jonkunlainen rauha, niin silloinhan tulee uudet presidentinvaalit ja niin nämä Zelenskinkin kannattajat ja monet lähteet, riippumattomat Ukrainasta, on sanoneet, että Zelenski ei ole enää niin suosittu. Ja jos tulee uusi presidentinvaali, niin todennäköisesti hän menettää tuon presidentin aseman. Oli niin tai näin, niin tämmöisissä merkeissä tässä nyt edetään ja Bidenin hallinto ei ole vielä ainakaan antanut lupaa käyttää niitä pitkän kantaman ohjuksia siellä Venäjän alueella. Tässähän on se, että Putinillahan on tietoa Bidenin mahdollisista tämmöisiä lahjoshommista, että hän voi kiristääkin Bidenia. Joka tapauksessa Putin on nyt siis julkaissut, että Yhdysvallat on muuttanut tätä ydinasedoktriinia. Kun aikaisemmin se piti olla suoranainen hyökkäys ydinasevallan taholta, jolloin Venäjän alueelle, jolloin Venäjä puolustuksellisesti käyttäisi sitten ydinaseita. Nyt tässä uudessa doktriinissa mikä tahansa valtio, jota tämmöinen ydinasevaltio, tietysti tässä tapauksessa Ukrainaa tarkoitetaan ja Yhdysvaltoja, niin ydinasevalta on niin kuin yhdessä tukemassa Venäjän alueelle tulevaa hyökkäystä, niin silloin Venäjällä on oikeus ydinaseen käyttöön. Se on nyt kuitenkin tällainen doktriini, kun sitä jauhettiin aikaisemmin, että tämmöisten täyttyminen on täysin epätodennäköistä, nyt sitä aikaisempaa doktriinia, niin nyt sitä on siis muutettu. Joka tapauksessa niin ei tämä nyt kovin hyvältä tämä tilanne myöskään sitten näytä. Ja kysymys on nyt siitä sitten, että mitä sitten seuraavaksi todellakin tapahtuu. Se tosiasia ilmeisesti on, että näitä pitkän kantaman ohjuksia niihin kaukokohteisiin, niin on monet asiantuntijat sanovat, niin kuin Venäjäkin väittää, niitä operaatioita ei voi toteuttaa ilman Yhdysvaltain satelliittia muuta tukea. Että Yhdysvaltojen täytyy olla siellä tukena, muuten semmoista operaatiota ei voi toteuttaa. Eli käytännössä sitten Yhdysvallat sen tavallaan yhdessä kyllä Ukrainan kanssa, mutta oikeastaan sen varsinaisen toteutuksen tekee Yhdysvallat. Niin onhan se tietysti aika erikoinen, jos tavallaan Yhdysvallat on ampumassa pitkän kantaman ohjuksia ympäri Venäjän maata. Se on aika erikoinen tilanne, eikä sellaista niin kuin oikeastaan koskaan aikaisemmin voinut edes ajatella. Kysymys on siitä, että tuo sota on tullut raaemmaksi, se on pitkittynyt ja Ukrainan tilanne on todella, Zelenskikin on tosi huolissaan, koska siellä on 80% infrasta jo tuhottu ja sitä ilmeisesti jatketaan. Ja näitä liitopommeja Ukraina ei edelleenkään pysty torjumaan ja Venäjä pystyy tuottamaan niitä 30 000 liitopommia per kuukausi. Eli tilanne on todella tukala Ukrainan kannalta.
Ja silloin tietysti voi olla niin, että se pitäisikin paikkansa, mitä sieltä Ukrainasta on puhuttu jo pitemmän aikaa. Että Zelenskillä ei ole oikein realistista ymmärrystä Ukrainan mahdollisuuksien suhteen ja Venäjän taas mahdollisuuksien verrattuna. Eli että Ukraina, että Zelenskillä on turhan, sanotaanko, positiivinen kuva siitä, mihin Ukraina kykenee. Joka tapauksessa yli 1 miljoona ihmistä yhteensä molemmin puolin on nyt jo tapettu tai haavoittunut. Se on kauhea tilanne. Kyllä tietysti tässäkin tilanteessa siis joka tapauksessa olisi järkevää se, että tuo tappaminen loppuu, mutta se pitäisi olla sellaiset ehdot, että niissä kaikki osapuolet saavat jotakin, mutta kukaan ei pääse kerskaamaan sitä, että on saavuttanut erityisesti Putin jotain erityistä voittoa. Mutta tällaista tämä maailma on. Miettikääpä itse. Tässä ollaan tosiaan tilanteessa, jossa Putinia tavallaan ajetaan siihen, että ollakseen uskottava, hänen kohta on jonkunlainen taktinen ydinase laukaistava, että siihenkö tässä nyt pyritään. Ei ainakaan kovin järkevältä tämä touhu on. Pitkään aikaan puhuttu, että punaisia viivoja Putin on vetänyt ja aina kun on ylitetty, niin mitään ei ole tapahtunut. Niin onko tarkoitus siis kokeilla ihan vihon viimeiseen punaiseen viivaan vai mitä tässä sitten on homman nimi? Tilatkaa ihmeessä tämä kanava, kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja tämä on vakava kysymys. Tätä kannattaa pohtia moneltakin eri näkökulmasta. Ja Suomelle tämä on tietysti siinä mielessä tärkeä. Suomi on tukenut merkittävästi Ukrainaa. Täällä on paljon Ukrainasta tulleita ihmisiä. Ja yleinen semmoinen pelko on, että jos Venäjä kokee voittavansa siellä Ukrainassa, vaikka se nyt ei varmaan ole mikään voitto, jos se Itä-Ukrainan saa, mutta kuitenkin, että sitten Venäjä voisi lähteä uutta laajentumispolitiikkaa harrastamaan, varsinkin kun on vuotanut semmoisia tietoja, että Venäjällä olisi ollut suunnitelma jo osan Suomesta valloittamista, eli se vanha Pietarin suoja-alue, jossa olisi Lappeenrantaa, Kotkaa ja sellaisia alueita siitä. Olette sen kartan varmasti nähneet. Ja siitähän on tihkunut tietoja tämmöisestä suunnitelmasta jo ajat sitten. Nyt sitä sitten on uudestaan otettu esille. Joka tapauksessa jännitteitä on ja ihmisten tappaminen ei ole tietysti järkevä asia ollenkaan. Ja kyllä Suomenkin pitäisi löytää sellainen linja, jossa ollaan, sanotaanko sillä lailla maltillisia, että yritetään vahvistaa omaa puolustusta, tätä infransuojelua ja muuta, mutta ei turhaa möristä sille karhulle, ei siitä ole mitään hyötyä. Ja nyt tämä alkaa olla hyvin vaarallista tämä juttu, kun hän sanoi, että ulkopolitiikassa ei niin kuin saisi olla erilaisia ajatuksia. Ja pitää olla yhtenäinen. Siis käytännössähän se tarkoittaa sitä, että hän sanelisi sen ulkopoliittisen linjan. Koska nythän se on, ulkopolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti yhdessä valtioneuvoston kanssa. Niin tämmöistä, että onko valtioneuvosto sitten vain kumileimasin vai mistä on kysymys? Tässä on nyt monta kysymystä, jotka liittyvät eri asioihin. Yksi on tämä palestiinalaisvaltion tunnustaminen, koska esimerkiksi Yhdysvallatkin tiedostaa, että sen perusteet tällä hetkellä ovat heikot, koska ei ole tämmöistä yhtenäistä Palestiinan kansaa koskaan ollutkaan, vaan näillä on kaikilla näillä niin sanottu palestinalaisilla. Mulle selitti justiinsa yksi arabi, että niillä on nimet, mistä ne tulee. Ne on tulleet jostakin muualta, eivät siltä alueelta. Ja joka tapauksessa, mitkä olisi ne palestinalaisvaltion rajat? Täytyyhän ensin neuvotella semmoiset Israelin kannalta turvalliset rajat. Ja sitten vasta voi ruveta puhumaan jonkun valtion perustamisesta. Eihän siis yleensä aina
ennen kuin jotain perustetaan, niin määritellään ne rajat. Ja tässä nyt vaan puhutaan epämääräisesti jostakin palestinaista valtiosta, eikä selvitetä ollenkaan, mistä on kysymys. Ja kun ajatellaan, että Israel on kapeimmillaan jopa alle 70 kilometriä leveä, joku sanoo, että on vähän yli 50 kilometriä, niin jos siihen nyt sitten laitetaan joku palestiinalaisvaltio, niin kyllä Israel voidaan katkaista koska vaan monestakin eri kohtaa. Ja Israelin turvallisuus on silloin haasteellinen ja se voi johtaa tämä palestiinalaisvaltion ajaminen, jos tässä nyt ei niin kuin tolkkua ole, niin yhä uusiin konflikteihin, koska Israel joutuu sitten katsomaan omaa turvallisuusetuja. Mut puhutaan näistä asioista sitten myöhemmin. Mutta niin kuin tiedämme nyt hallituksessa, sekä perussuomalaiset että kristillisdemokraatit ovat suoraan sanoen aika järkyttyneitä siitä, että yhtäkkiä otettiin tällainen palestiinalaisvaltion tunnustamisnäkemys. Tai joka tapauksessa, että julistettiin Israel miehittäjäksi. Että nythän täytyy siis myöskin se määritellä, mikä on miehittämistä ja mitkä alueet on sellaisia, jotka on miehittää, mitä kaikki se tarkoittaa. Mutta palataan näihin asioihin. Kiitos teille oikein paljon ja kaikkea hyvää. Hei hei.